Morjens, morjens vaan! Ja tervetuloa taas kanssani unboxaamaan! Kyllä! Yes, Meiksi on palannut taas pienen leffamättötauon jälkeen. Eli tässähän on ollut nyt 3 viimeistä jaksoa tällä kanavalla on ollut leffamättöä. Ja muutakin bonusta on tullut esimerkiksi TUFF-festivaalin festivaalimeiningistä oli tää pieni huumorivideo. Mutta ei niistä nyt enempää puhuta, vaan puhutaanpa tästä laatikosta. Eli siis tässä on taas juustolaatikko, mutta täällä ei olekaan nyt VHS-kasetteja, vaan kuten lupasin joskus aikaisemmin ja kuten yleisö on pyytänyt, niin käsittelisin vähän DVD- ja Blu-ray-levyjä. Ja nimenomaan näitä tämmöisiä harvinaisia DVD- ja Blu-ray-levyjä. Joo, ja siis niinku kyseessähän on nyt tässä, tämä laatikko siis sisältää vain ja ainoastaan kotimaisia DVD-levyjä. No, mutta mikä määrittelee sitten, että onko tämä julkaisu harvinainen vai ei? Siis se on täysin mun subjektiivinen mielipide. Ja niin kun, voi olla, että mä, siis joku näistä levyistä on sitten yleisiä jossain toisella päin Suomea tai niin kun, ne saattaa löytyä niin kun Tampereenkin kirppikseltä jostain helposti, mutta niin kun siis hei, en mä voi tietää, tää on niin kun mun niin kun paras mahdollinen tiedätkö, veikkaus on tässä, että mikä voisi olla harvinaista. Ja tässä on nyt yksi laatikko, en mä muista montako siellä oli, mutta siis mä kävin noita mun hyllyjä läpi. Ja mä en päässyt edes puoleen väliin, ja ajattelin, että ei jumalauta, tässähän tulee hirveästi matskua. Eli siis niin kun näitä jaksoja sitten varmaan tulee joskus myöhemminkin, näitä tämmöisiä DVD, Blu-ray, harvinaisten julkaisujen spesiaali. Joo, mutta tosiaan siis niin kun en mene nyt lyömään päätäni pantiksi, onko joku harvinainen vai ei. Jos täältä tulee semmosia eteen, mikä ei ole harvinaisia, niin älkää nyt päälle käykö. Mutta mä pyrin tarkastamaan ne, mikä tässä laatikossakin oli, että niin kun löytyykö niitä huutonetistä, ja jos löytyy, ja se hinta on enemmän kuin 15€, niin okei, sitä voidaan käsitellä tässä. Ja todellakaan tämä ei niin kun sisällä kaikkia, edes mitä mun hyllyssä on. Että niin kuin paljon niin kuin on semmosia, mitä ei tässä videossa kerätä käsittelee. Jos te olette eri mieltä jostain, niin pistäkää ihmeessä kommentti joko Facebookiin tai tähän videon kommentteihin. Ilman muuta keskustellaan aiheesta. Ja jos olette sitä mieltä, että joku ehdottomasti puuttui tästä, niin pistäkää siitäkin viestiä. Noniin, enough talk, niin kuin Conan sanoisi. Ja aletaanpa siis tästä vähän katsomaan, mitä mä tähän valikoon. No niin, mitäs? Aloitetaan kevyestä. Mä en edes tiedä, mitä tää tekee, mutta Children of Men. Että mä en tiedä siis, mitä tää tekee tässä laatikossa, mutta eilen mä sen siihen pistin ja ei mun mielestä löytynyt huutonetistä ainakaan kauhean halvalla ja loppuun myyty levy, eli suomalainen levy Children of Men -elokuvasta. Oikein hyvä elokuva, siis niin kun ehkä se oli tää niin kun ratkaiseva tekijä, miksi mä halusin puhua siitä. Siis tosi hyvä filmi, missä on Clive Owen ja sitten siis toi ketä tää, niin oli toi Julian Moore ja Michael Caine on tässä hyvässä tulevaisuuteen sijoittuvassa draamassa, joka kertoo sitten ihmiskunnan kenties viimeisistä päivistä tai jotain vastaavaa. No mutta, se oli semmoinen kevyt alkupala tähän. Mennään eteenpäin, jatketaan hieman kevyemmällä. Paul Thomas Andersonin Magnolia, muistaakseni on mennyt parillakin kympillä tuolla harvinaisten leffojen myyntipalstalla Facebookissa. Ja Paul Thomas Andersonin There Will Be Blood, ja siis ei tarvitse erikseen sanoa, että kyseessä on kummakin, on siis niin kuin suomalaisia levyjä. Tässä on kokonaan suomalainen kansipaperi, ei ole muita skandinaavisia kieliä. Tässä taitaa olla yhteispohjoismaalainen kansi. Kyllä joo, tässä on kaikilla pohjoismaisilla kielellä kansipaperi. Eli siis on skandinaavinen julkaisu, ei välttämättä suomalainen julkaisu. Mutta kumpaakaan näistä mä en nyt muistaakseni nähnyt huutonetistä. Tai jos oli, niin hinta oli vähän niin kuin enemmän kuin 5€ tai 15€, mitä mä äsken sanoin, mutta kuitenkin semmoset, mutta tässä vasta lämmitellään, älkää huolestuko, ei tämä ole pelkkää Anttila-kamaa, tai no on nämä varmaan aikanaan joskus myyty Anttilassa, mutta niin, joo, kyllä te tiedätte, mitä mä puhun. Trollhunter, hei, tämä norjalainen leffa, missä
metsästetään trolleja vuoristossa. Muistaakseni aika paska filmi, mutta kuitenkin niin kuin varmaan jossain määrin harvinainen Blu-ray-levy, koska niin kuin, ainakin mun mielestä Huutonetissä pyydettiin parikymppiä. Mä oon nähnyt ainakin puhetta tuolla harvinaisten leffojen ostajan myyntipalstalla, että joku tätä olisi kaivallut. Mutta siinä se on suomalainen versio suomalaisilla kansilla Troll Jägerin elokuvasta. Muistaakseni aika paska leffa, niin kuin semmoinen yhden idean filmi. Ja paskoja tietokonetehosteita ja vähän semmoinen heko, tässä on tämmöinen filmi. En mä tiedä, pitäis katsoa uudestaan. Mä oon sen tosiaan kerran vaan nähnyt, kun silloin kun mä sain tai tilasin joskus varmaan Discshopin alennusmyynnissä jollain vitosella tai jotain. Silloin näitä sai, ei tarvinnut maksaa mitään paria kymppiä, niin silloin kattelu ja en nyt muistaakseni kauheasti tykännyt, mutta anyway. Tässä nyt ei välttämättä ole kyse siitä, että onko joku filmi hyvä vai ei. Tää on ihan hyvä filmi, hauska filmi, Barbarella, yhteispohjoismaalaisin kansin. Suomi, Norge, Danmark, tekstit lukee takakannessa, mutta siis suomalainen julkaisu kuitenkin hienosta filmistä, Barbarella. No okei, ei nyt mikään mun suosikkifilmi, mutta niinku tavallaan tässä on kyllä hauskaa tämmöistä camp-meininkiä. 60-luvulta Jane Fonda näyttelee John Philip Lowin kanssa, niinku näyttelee tässä kriisissä science fiction parodiassa sitten niin kuin tätä Barbarellaa, ja siihen kaikkea hauskaa tapahtuu Spaceissa. Mielikuvituksessa näkee, mielikuvituksekas, ja näkee, että niin kuin paljon niin rahaa on kyllä varmaan tässä tuotannossa kyllä palannut. Dino De Laurentiis muistaakseni oli tuottanut tämän joo, en mä tiedä, kai se on, on se tossa näköjään, joo. Näkyy krediteissä Dino De Laurentiis. No hei, puhutaan välillä tätä DVD:stä. Joo, DVD. Mulla on tässä läjä näitä Atlantic-filmejä. Mulla on Sword and the Sorcerer, julma miekka. No ei kyllä mikään kauhean niin arvokas filmi. Muistaakseni ostin ton 7 eurolla harvinaisten leffojen myyntipalstalla. Ja tässä on siihen kylkeen VHS-kasetti sitten. Niin kuin, nyt voitte niin kuin, ihailla sitten hetken aikaa näitä kahta. Siis, kyseessähän on Albert Pyunin miekka ja magia -elokuva. Ihan siis niin kuin menettelee elokuvana kyllä, mutta niin kuin ei nyt välttämättä mitään kotiokirjoitettavaa ole kyllä välttämättä näissä kyseissä, mutta niin kuin tämähän VHS on leikattu jonkun verran, mutta kyllä DVD:llä sitten löytyy Atlantic Film, Future Film, Atlantic Film -julkaisuna löytyy sitten kyllä leikkaamaton versio, että niin kuin kannattaa. Ei tätä nyt kauhean usein näe, että siis mäkin täällä Tampereella ainakin koitin nuohota niinku kirppiksiä ja divareita ennen kuin mä sitten tilasin tämän sitten keräilijältä sitten suoraan tilasin, mutta niinku ei täällä kyllä kauheasti näy tätä liikkuvan kyllä. Olikos tässä, Anamorphic Videscreen, että ei ollenkaan pöllömpi julkaisu siis ihan teknisestikään muistaakseni. Sitten edelleen Atlantic Filmia. Ui, Rutger Hauer, vittu, Wanted Dead and Or Alive. Siis Wanted Dead or Alive, kyllä. Mä oon varmaan aikaisemmin jossain Unboxer-jaksossa puhunut tästä leffasta muistaakseni. Ja sehän on oikeastaan aika hauska tämmönen terroristi jännäri toimintaelokuva, missä näyttelee Rutger Hauer, joka jahtaa sitten Gene Simmosin esittämää tämmöstä arabiterroristia. Siinä on ne maailman paras loppuratkaisu on se Fakte Bonus. Kaikki muistavat varmaan kohtauksen, jotka ovat nähneet tämän elokuvan, ja jos ette ole nähneet, niin pelkästään Fakte Bonus-kohtauksen ansiosta tämä on kyllä niin kuin elokuva, mitä voi suositella kaikille vauvasta vaariin, kyllä. Jees, siinä oli semmoista. Otetaan vielä Atlantic-filmiä. No hei, Death Race 2000. No siis, tämä oli kyllä niin kuin mä pitkän harkinnan jälkeen niin kuin mä päätin valita tämän tähän, koska niin kuin jostain mä muistelin, että tätä joku kyseli siellä jälleen kerran täällä Facebookin foorumilla harvinaisten leffojen ostomyyntipalstalla, ja
että ei, se ei välttämättä ehkä ole niin kauhean yleinen DVD. Enkä mä nyt yhtäkkiä muistanut, mä olisin sitä hirveästi ainakaan vaivaksi asti nähnyt. Mutta sitten tässä on ehkä semmoinen vähän harvinaisempi makupallero. Death Race 2000 suomalaisena leikkaamattomana VHS. Nimenomaan VHS-kasettina. Kyllä, se on VHS, mistä on revitty vittuun kyllä toi tarra. Mutta alkuperäistä ehtaa Warner Home Videon kamaa on ja todella hyvässä kunnossa ja erittäin, erittäin haluttu kasetti kyllä. Se saattaa ehkä olla mun hyllyjen ehkä harvinaisin titteli kyllä, jos yksi pitäisi valita kyllä, että se varmaan maistuisi monellekin siellä kotikatsomassa. Ja siitä saisi vielä sitten DVDn kylkeen, niin voi olla kuluttamatta tätä ja nauttia DVD:llä. No okei, tää on täyskuva kans ja tota noin niin, joo. Mun mielestä se on se Blu-raykin taitaa olla täyskuvalla. Se taitaa olla täyskuva, taitaa olla tämän alkuperäinen niin kuin aspect ratio kyllä tämän elokuvan. Voi olla, että puhun paskaa, mutta tota noin, niin kyseessä on kyllä niin kuin oikein hyvä Roger Cormanin tuottama elokuva. Sylvester Stallone siinä ensimmäisessä rooleissa ja kysymyksessä on siis kilparalli läpi USA:n. Ja pisteitä saa paitsi siitä, että pääsee maalin ekana, mutta myös siitä, ajaako, kuinka paljon, monenko ihmisen yli ajaa tällä matkalla, että se on siinä mielessä hauska leffa, siis niin kuin musta komedia se on, ja niin kuin todellakin niin kuin ehdottomasti katsomisen arvoinen, jos ei sitä ole nähnyt, jees. Sitten, ja tietysti, jos puhutaan vielä, yksi otetaan vielä Atlantic-filmeistä, niin ui, nyt on ui, kamaa vittu, right. Kosto rajan takaa, niin siinähän se on se DVD ja varmaan kuulkaas, varmaan tota noin, niin on kyllä niin kuin monellakin sillä hankintalistalla. Ai saakeli, kiitokset vielä Henkalle, joka antoi mulle tämän peräti joululahjaksi, kun mä olin sitä kysellyt, että hei vittu, voisitko sä myydä ton The Wrightin? Ja sitten Henkka, että ei tossa, sä saat niin kuin hyvää joulua. Ja mä olin, että vittu, you're the man, niin kuin sä oot edelleen you're the man, Henkka. Ja tässähän tietysti oli Junomedian VHS-kasetti, jota ilmeisesti on pikkusen leikelty sitten. Ainakin tämä DVDn takakansi väittää, että tämä DVD on kyseessä on alkuperäinen leikkaamaton versio, mutta tuota noin niin, tämä on multa varmistamatta. Voi olla, että siellä videospace.fi jo menette ja etitte Wrightin, niin siellä ehkä lukee joku details, mutta jos tuosta jotain on leikattu, niin mä veikkaan, että voisiko se olla se pahoinpitelykohtaus siinä filmin alkupäässä sitten, että en tiedä. Mä nyt just tällä hetkellä livenä puhuessani tästä aiheesta, en muista sitä, joten mennäänpä sitten eteenpäin. Mutta Wright, ui, kostorajan takaa, perkaana. Ja hyvä leffa, hyvä soundtrack ja niin kuin kaikkea oikein menevä kasari, NS Nuoriso Vigilante -elokuva, kyllä. No niin, siinä oli hei kaikki, mitä tässä laatikossa mulla on Atlantic-filmiltä, niin tuota noin, niin otetaan tähän väliin vaikka Blu-ray-levyjä taas. No niin, katsotaan sitten Sony Pictures Entertainmentilta. Ui, nyt on hienoa, nyt on Starman, eli John Carpenter-elokuva Starman, suomalaisena Blu-ray-levynä, kyllä, tää on varmasti monen haluama. Monen, haluttua kamaa kyllä monenkin hylly, eli siis kyseessä on siis jostain syystä tullut yllättävän harvinainen levy tästä, ja on kyllä paljon nähnyt tätä Wanted-listalla, ja paljon sitä kysellään tuolla aina, että niin kuin, ja sitten niin kuin aina kun tämä tulee myyntiin, hintaa voi olla ehkä 20, ehkä jopa 30, niin se yleensä menee kyllä heti, että niin kuin Starman, jos löydätte kirppikseltä, ja nimenomaan Blu-ray, jos, mun mielestä DVD ei taida olla, niin ainakaan, mä en tiedä, onko se tehdä julkaista Suomessa, en mä tiedä. Mutta ei kyllä varmaan DVD on niin kuin läheskään niin kysytty, mutta niin kuin tämä suomalainen Blu-ray, jos näkyy kirppiksellä, korjatkaa heti talteen, koska Starman on paitsi hyvä filmi, Jeff Bridges näyttelee Alien äijää, joka tulee ulkoavaruudesta, ja tosiaan tää oli tää muija tuolta Karen Allen tuosta Indiana Jonesista, ja Michael Douglas on tuottanut, ja Larry J. Franco, joka on tehnyt Carpenterin kanssa monta yhteistyötä. Ja Carpenterhan teki tämän niin kuin The Thingin jälkeen. Ja hän halusi tehdä semmoisen vähän kevyemmän filmin, koska niin kuin hän pelkäsi, ettei se saa enää duunia eri supersynkän Thingin jälkeen, mikä sitten floppasi valitettavasti. Niin teki tuommoisen vähän kevyemmän siinä sen jälkeen. Ja kai toi sitten oli jossain määrin menestys kyllä. Niin kuin, no, en tiedä. Mutta niin kuin, tota ei kyllä niin kuin kauheasti liiku.
Ja hei, mä en ole tästä ihan varma. Hei, sanokaa, onko tää paskaa vai niin kuin ihan hyvää kamaa. The Hollow Man, eli Paul Verhoevenen oikeastaan aika vähän arvostettu filmi. Kyseessähän on oikein hyvä. Hyvä science fiction elokuva, missä Kevin Bacon näyttelee miestä, josta muutetaan kemiallisesti näkymätön, ja se tulee sitten hulluksi, koska se ei pysty muuttumaan näkyväksi enää takaisin, ja sitten se tekee kaikki kolttosia. Oikein hienot CGI-efektit tässä, mikä vieläkin on tosi hyvän näköisiä. Ja hyvä filmi, että kannattaa ehdottomasti katsoa. Wow, niin kuin siis tämä laatikon, huomaa, että niin kuin mä en pidä kauheasti niin kuin huonoja filmejä kyllä hyllyssä, DVD, Blu-ray-levynä, VHS on eri asia, mutta niin kuin siis, järjestään kyllä niin kuin hyviä leffoja, mitä mä oon tässä esitellyt. Ja jatketaan Sony Pictures Entertainmentin julkaisu. Kyllä, ui! Fright Night, kauhun yö, ai saakeli, siis harvinainen, ihan missä tahansa kotimaisessa formaatissa, Blu-rayna, VHS:nä sekä DVD:nä. VHS muta löytyy, mä en nyt jaksa hakea sitä, mutta mä oon sen varmaan esitellytkin tossa viime kesänä about noissa unboxereissa kyllä, että se on hyvä kasetti ja hyvä Blu-ray ja DVDkin mulla joskus oli, mutta taisin viedä sen pois sitten Blu-rayn tieltä, typerä kun olin. Mutta kuitenkin niin kun ennen kaikkea oikein hyvä kauhukomedia, jos ette ole nähneet, niin suosittelen ehdottomasti näkemään. Ja hei! Kauhukomedia. Tääkin on ehkä jollain vinksahtaneella tavalla sitten jonkun sortin kauhukomedia, mutta siis Amerikan psyko, siis tämä Bret Easton Ellisin kirjaan perustava thrilleri. Ja jostain syystä, mä en tiedä, mä vähän yllätyin siitä, että joku, en mä tiedä, oliko se Anders, joka sanoi, että hei, onko sulla Amerikan psyko Blu-ray? Mutta joo, on. Se on niinku ihan vitu harvinainen, mutta... Ja vai? Minkä takia? Mikä siinä sitten niin harvinaista on? Mutta siis nämä on just näitä, tiedätkö, tämä Hollow Man, Starman, nämä on just näitä, siis mä oon ostanut ne silloin, kun ne on tullut, tiedätkö, enkä niinku mitenkään pitänyt niinä minään, että ne on ollut varmaan 10 vuotta, no melkein, ainakin tuolla hyllyssä, ja oon mä nyt muutaman kerran kattelut, että joo, ihan siistejä filmejä tällainen, mutta sitten niin kuin on vaan kuullut yhtäkkiä, että hei, nämä on tosi harvinaisia. Tai no, ei nyt voida puhua mistään Kalmarali 2000 tai mistään harvinaisesta VHS:stä, mutta siis semmoinen mun mielestä niin kuin harvinainen DVD, mitä siis niin kuin, semmoinen, mikä menee heti, jos se tulee myyntiin, se menee nopeasti ja niin kuin ehkä jopa 20 hintaa, niin se on jo täyttää ne kriteerit. Ja tää oli kans semmonen, mikä yllätti mut ällikällä. Siis Jim Carrey-leffa, nuija ja tosi noija. Siis helvetin hauska leffa ja mun mielestä ehkä Jim Carrey ehkä parhaimpia filmiä. Tai varmaan paras filmi kyllä, että oon katsonut sen useita kertoja. Ja kun se tuli Blu-raylle, niin tilasin sen heti muistaakseni alennusmyynnistä sitten Discshopista. Hintaa jotain 5,90 tai jotain semmoista. Ja oon sen kyllä useasti katsonut, varsinkin Krapulassa se oikein toimii oikein hyvin sitten. Mutta siinä on nuija ja tosi nuija. Ja niin kun olin tosi yllättynyt, että niin kun sekin on muka harvinainen Blu-ray, mutta siis pakko se on saakeli uskoa. Mutta hyvällä on kysyntää, kyllä. Ja hei, sitten toinen, siis tätä mä en ainakaan löytänyt mistään myynnissä, mutta Spinal Tap, siis suomalainen Blu-ray Spinal Tapista, ja varmaan Discshopista joskus aikanaan sen tilannut, mutta en kyllä niin kuin löytänyt mistään mitään hintaa, että niin kuin pakko kai toinen olla harvinainen, koska kyseessähän on erinomainen filmi, ja varmaan se, että siis kulttifilmi, niin kuin mikä moni kyllä mielellään kyllä ottaa hyllyynsä kyllä, että niin kuin, ei se nyt varmaan niin kuin, varmaan niin kuin alle 15 varmaan tää lähe, jos se myyntiin tulee sitten. En tiedä, ehkä sitten joku sanoo, vittu näitä on koko ajan huutonetissä, näitä on niin kuin hinta on 3 euroa, niitä menee koko ajan, tai kukaan ei osta, mutta niin en mä ainakaan löytänyt, että olisi ollut tässä, kun nopeasti tsekkasin asia. Sitten tää on ainakin varmasti harvinainen, siis en tiedä onko haluttu tai edes tunnettu, mutta Francis Ford Coppolan elokuva The Conversation, missä on Gene Hackman. Se on tämmönen vakoilujännäri, thrilleri. Tästä on kyllä tosi kauan, kun mä oon tämän kattonut. Varmaan niin kuin viimeis katoin silloin, kun mä sen ostin. Tää pitäisi ehtoisesti katsoa uudestaan. Muistaakseni on ihan hyvä tämmönen poliittinen jännäri. Näkyy olevan muuten Harrison Fordikin täällä on tosi pienessä kuvassa täällä takakannessa. Mutta niin kuin, en nähnyt missään myynnissä. Aika sitten Discshopilta loppuun myyty. Enkä löytänyt huutonetistä, mutta kai se joku varmaan voisi ostaa niin kuin muutamalla lantilla. Hei, ja sitten nopea välihuomautus. Beverly Hills Cop -trilogia Blu-rayna, suomalaisena tai pohjoismaisena Blu-rayna. En nyt yhtäkkiä
En nähnyt tätäkään myynnissä, mutta niin kuin voi olla, että ei ole mikään älyttömän harvinainen, mutta sitä oli, näytti olevan 10 molemmin puolin sitä pelkkää ykkösosaa Blu-rayna Huutonetissä, mutta ei tätä boksia. Että niin kuin varmaan sekin, ja siis hyviä leffoja kyllä, niin kuin saakeli hyviä. Ja siis silloin kun mä ostin ton, niin uskokaa tai älkää, mä aloin katsoa niitä, niin sitten mä tajusin, että ei jumalauta. Siis mä en oo ikinä aikaisemmin elämässäni nähnyt Beverly Hills Kyttä osa 2 elokuva. Mä olin se, että Tony Scottin 80-luvun niin kuin tällä, niin kuin, todella niin kuin, kovan profiilin toiminta-elokuva. Ja niin kuin, siis minä en ole nähnyt sitä. Siis minä, joka niin kuin, on varmaan niin kuin, ylin ystävä tämän tyylisille elokuvalle kyllä, mutta niin kuin, en ole nähnyt, mutta niin kuin, siis toki mä oon sen, niin kuin sen jälkeen nähnyt. Varmasti katsonut montakin kertaa, mutta niin kuin, vai onko? Vittu, en mä muista, että mä olisin katsonut kun sen silloin, kun mä sain, mutta niin kuin, no, anyway, hei. Mutta niin kuin, siis kuitenkin niin kuin, kyseessä on hyvä boksi ja Beverly Hills Cop 2 on hyvä elokuva. Sitten Stallone, vittu, Lock Up, vittu, ai. Tätä ei muistaakseni julkaistu edes DVD:llä Suomessa. Tässä niin kuin, hypättiin VHS:ltä, joka oli leikattu, hypättiin suoraan tonne Teräväpiirron maailmaa. Eli mikäs tää oli toi John Flynnin ohjaama, eli sama äijä ketä on ohjannut on Out for Justicein Steven Seagalilta, niin on ohjannut Stallonen tämmöinen väkivalta draama, vankilaan sijoittuvan väkivalta draama. Jos nyt multa kysytään, niin ei nyt mikään kauhean erikoinen leffa. Esimerkiksi mun mielestä Van Dammen toi niin kuin Sudden Death, mikä tämä on nyt? Mikä se on, kun, se, kun Damme on vankilassa? Se on toi, jumalauta, miten mulla tuli yhtäkkiä oikosulku? Siis, no okei, okay. Kyllä te tiedätte, Van Damme vankilassa, se 80-luvun kannon filmi, niin se on paljon parempi. Miksi mä en muista tätä? No, mutta hei, sitten bokseista puheen ollen, Apinoiden planeetta, boksi. Täysin suomenkielisellä tekstillä, kaikki 6 elokuvaa, en todellakaan nähnyt myynnissä. Ihmettelisin, jos tämä ei olisi niin kuin jossain määrin haluttu, tai siis harvinainen, tai ainakin haluttu, koska niin kuin hells yeah, jos ei mulla olisi tätä, niin mä todellakin haluaisin Apinoiden planeetan hyllyyn, koska niin kuin, onhan nämä klassikoita. En mä nyt vakavasti voi väittää, että niin kuin, no ykkösen ja kakkosen lisäksi, niin onko ne muut sitten niin kuin kauhean erikoisia filmejä, mutta niin kuin kyllähän ne, kun aletaan katsomaan Apinoiden planeettaa, niin pitäähän ne nyt kaikki katsoa, tiedätkö, niin kuin, ei sitä voi kesken jättää. Ja Apinoiden planeetan valloitus, se 4. osa, niin sehän tuli tässä Blu-ray-boksissa tuli vasta ensimmäistä kertaa leikkaamatta, se tällä synkempänä versiona tuli, niin sitä ei ole aikaisemmin julkaistu niin kuin ikinä missään formaatissa sitä niin kuin R-rated-versioa, että siinähän on aika kovaa toimintaa, ja siis aika yllättävän brutaalia veristä actionia tässä 4. osassa, että jos ihmettelette, jos tämä niin kuin tunnelma muuttuu hyvin nopeasti tässä elokuvassa tosi synkäksi, niin se johtuu siitä, että tosiaan, kuka sitten oli ohjannut, J. Lee Thompson, mikä on paljon ohjannut kannonille filmejä, se pisti sitten vähän rankemmaksi meiningin tässä filmissä. Eli hieno boksi, hyvä boksi, ehdottomasti niin kuin suosittelen kaikille hyvän apina-elokuvan ystäville. Yes. Ja sitten hei tämmönen, mikä mun mielestä oli taas tosi erikoinen, kuin Raivohärkä. Siis niin kuin, tää on kuulemma tosi harvinainen, siis tästä maksetaan kuulemma useampia kymppejä Raging Bullin Blu-ray-levystä suomalaisesta. Ja siis mä oon ostanut tämän tarjouksesta taas niin kuin varmaan joku 9 € taas Discshopilta aikanaan, varmaan vuonna 2011 tai jotain semmoista. Ja tää on oikein loistava filmi. Niin kuin, siis, kyllä niin kuin mun mielestä niin kuin Scorsese niin kuin menee sinne ihan top kärkeen kyllä. Ja siis se on kyllä todella terävä kärki, koska siellä on Goodfellas, siellä on Casino, siellä on Wolf of Wall Street, sitten siellä on myös Raivo Härkä ja totta kai Taksikuski. Niin kuin siis todella kovaa leffaa löytyy sieltä. Niin, mutta niin kuin siis se jotenkin mun mielestä oli mind-boggling, että tämä on kuulemma tosi harvinainen, mutta no kai se on pakko uskoa sitten. Ja siis kyse ei ole siis mistään skandinaavikansista, vaan kuten näette, niin täällä on yksi teksti ja se on suomeksi, että niin kuin ripikää siitä sitten. Joo, siis en mä tiedä, onko tässä skandinaavikansilla. Voi olla, että on, voi olla te. Hei, ja sitten tämmönen kans, niin kuin
Mun mielestä, tää oli vaan mun oma heitto, mun mielestä tästä oli puhetta, Elää ja kuolla LA:ssa, suomalainen Blu-ray, löytyy tietysti VHS, mä en huomannut ottaa sitä tähän, mutta niin kun, ei mun koko ajan tarvi niitä show-offailla, vaikka mieli tekis. Mutta niin kun, joo, Elää ja kuolla LA:ssa, William Friedkinin parhaimpia filmejä kyllä, oikein hyvä rikosleffa, ja William H. Petersen, William L. Petersen näyttelee kyllä niin kuin hyvin ja tietysti niin kuin toi Willem Dafoe. Onpas tässä paljon villejä kyllä. Vähän niin kuin Ville puhuu tästä elokuvassa, missä näyttelee William ja on ohjannut William ja sitten siinä näyttelee myös Willem. Joo. No okei, okay, mennään se eteenpäin. Nyt tulee niin kuin niin. Niin lennokasta juttu. Ja hei vittu, jos ei tää harvinainen, niin call me a fucking bitch. Niinku nastalaudassa, motherfucking vanishing point. Jos tämä Blu-ray-levy ei ole kysytty tai harvinainen, niin vittu, en tiedä sitten mikä on. Siis todella hieno kansikuva, kuten huomaatte tossa. Paljon siistimpi kuin siinä DVD:ssä. Ja siis niinku, en muistaakseni tilasin tämän silloin, josta en muista enää mistä on saanut, mutta niin kuin, en mä nyt kyllä ainakaan muista äkkiä nähneeni tätä niin kuin missään niin kuin myynnissä. Tietysti vähän voi olla väärässäkin. Kaikkien aikojen kaahauselokuva. No se voi olla, pitää ihan paikkaansa, kyllä. Oikein hyvä, jos ette ole nähnyt, niin oikein hyvä julkaisu. Tai julkaisu ja myös leffa. Hei, ja sitten Carpenter, tänään olisi pitänyt Starmanin kanssa esitellä, mutta DVD Dark Starista. Mun mielestä tätä on säännöllisesti silloin tällöin pulpahtaa esiin tonne myyntiin tonne harvinaisten leffojen myyntipalstalle 30 tainnut vissiin mennä tämä Carpenterin Dark Star Future-filmin levy. Täytyy kyllä sanoa, että tästä elokuvasta nauttiminen vaatii kyllä niin kuin aika ronskeja, tiedätkö, elokuvamakua siis, että tämä on kyllä kohtalaisen amatöörimäinen, ja siis tämähän oli John Carpenterin niin kuin, ja kumppaneen, niin se on semmoinen niin kuin joku college-työ, tai siis tämä filmiopiston niin kuin, työ, mikä sitten laajennettiin elokuvaksi, että niin kuin, hyvin amatöörimäinen filmi, ja niin kuin, tosi kengännauhapudjetilla tehty, ja parodioidaan niin kuin, sitä 2001 avaruusseikkailua, että niin kuin, tämä vaatii kyllä niin kuin, paljon huumorintajulta, ja paljon vaatii kyllä niin kuin ehkä sitkeyttä modernilta katsojalta nauttiakseen tästä. Ja siis minä nautin tästä tietenkin, koska niin kuin olen kyllä niin kuin kökköskifin ystävä. Ja tämä on kyllä semmoinen, mikä kannattaa ehtoisesti nähdä. Tietysti jollekin voi olla sellainen luotaan tyytävää se huumori, mikä ei nyt välttämättä ihan niin kuin joka makuun ole, mutta hei, fuck it, mä tykkään siitä. Ja hei, Future-filmin Argentot. Ei näitä nyt kauhean usein myynnissä näy. Eli Four Flies on a Grey Velvet, taitaa olla Argenton eka leffa tää, tosi paska. Ja Deep Red, Argenton klassisimpia filmejä, ja muista tosi paska. Ihan oikeesti, niin kuin, todella tylsää. Niin kuin, siis, sorry, mä en ole mikään Argento-ystävä, en todellakaan. Eilen mä kattelin ton Phantom of the Opera, mitä mä en ole ikinä nähnyt, mutta niin kuin, siis mä tykkäsin sitä tosi paljon, kun se oli niin vitu huono. Siis se oli semmoinen Bruno Mattei-tyylinen. Niin kuin tosi kökkö ja kämänen, mutta siis niin kuin tosi viihdyttävä siis tässä kaikessa kalkkunamaisuudessaan. Mutta niin kuin nämä on hyvin tehty ja ei se mitään hyvin kuvattu, hyvin valastu ja kaikki näin, mutta niin kuin ne on, mun makuun on niin vitun tylsiä. Siis jos joku nyt pahoittaa mielensä, niin mä pyydän anteeksi. Mutta kenties tämä lohduttaa, jos ui, mä näytän Deep Redistä tämän yleisemmän kotimaisen VHS-julkaisun ja sitten tämän törkeen saatanan harvinaisen Murhan Melodia Tamline Oy:n julkaisun, että niin kuin, täältä löytyisi kuule VHS, että niin kuin, ja näähän on varmaan 5 minuuttia leikattu tai mitä nämä ne on nämä Tamline Oy. Näissä ei ole vissiin eroja, mitään pituudessa eroja näissä kahdessa versiossa, mutta niin kuin, kyllä, ne on joskus VHS-aikaan julkaistu Suomessa ja ehkä niissä ei ole sillä, niissä on vielä vähemmän katsottavaa kuin näissä kahdessa DVD:ssä. Mutta hei, se Argentosta sitten, ei mitään. Löytyy kyllä, siis tietysti mutta löytyy Future-filmin Argento nämä kaikki, mutta niin kuin,
Future-filmi on vähän semmoinen eli kaksipiippunen juttu, että niin kuin mä en oikein osaa sanoa, onko se kauhean harvinaista tai, vai ei. Koska mä otan Future-filmillä on tosi isoja painosmääriä näissä levyissään oli. Esimerkiksi tässä Future-filmin Charles Bronson elokuva Kuoleman ajojahti. Tässä näkyy tämmönen olevan tämmönen pahvi tota, sliivi on yllä ja tosi hyvässä kunnossa on. Jos ei tämä harvinainen ole, niin kyllä mä sanon, että ainakin hyvä leffa on. Ja siis kyllä mä sanon, että varmaan helposti varmaan kympin levy kyllä saattaa olla. Samoin kuin toinen elokuva, missä on Lee Marvin Future-filmiltä Julmat, vahvat ja röyhkiät. Näitä, siis mun mielestä kumpaakaan mä en nähnyt Huutonetissä juuri tällä hetkellä, kun mä tarkastin asiaa. Ja niin kuin siis todellakin äijä leffoja kummakin. Tässä toisessa on Charles Bronson vielä ja sitten tässä toisessa on Ernst Borgnine. Tässä on itse asiassa hauska juoni tässä Emperor of the North, eli Julmat, vahvat ja röyhkiät elokuvassa. Eli, siis, eli siellä on joukko spukeja, jotka matkustaa lama-aikana, siis tyyliin niin kuin 30-luvun lama-ajassa matkustaa junalla. Ja siellä on se konduktööri, ilkeä konduktööri Ernst Borgnine, joka oikeasti tappaa näitä äijä siellä. Lee Marvin pistää sitten hantti. Onpa muuten hyvä filmi. Pitäisi kyllä ehdottomasti katsoa uudestaan. Siis niin kuin nyt teki mieli alkaa katsoa uudestaan. Ja tässä oli nämä, hei, jos te ette usko, niin mulla on VHS:nä myös niin kuin kumpikin leffa. Mä en kohta niin kuin näy täältä filmien takaa ollenkaan itse saakin. No, mutta siinä on Julmat, vahvat, röyhkiät. CBS Foxin julkaisemana, SF-filmin julkaisuna ja sitten tässä oli Kuomeman ajojahti. Tämä oli vitsi, inside-vitsi, siis tämä Kuomeman, mutta tuota noin, niin ne ymmärtää, jotka ymmärtää, ne vihaa, jotka vihaa. Ei se mitään, mutta hieno julkaisu, hienoja kummatkin nämä hienoja julkaisuja VHS:nä ja varmasti harvinaisia kummatkin, sekä DVD että VHS, kummastakin filmistä. Yeah! Alkaapa tässä kyllä. Tulee oikein hikiä taas tässä, kun oikein innostuu puhumaan. No, ei mitään, ollaan loppusuoralla. Lisää Ronsonia, Chaton maa, Future-filmin julkaisu edelleen, ehjä pahvisliivi ja leikkaamaton versio. Tämä toisin kuin esimerkiksi UK Blu-ray, mistä on hevosen kaatumisia leikattu sitten. Tämäkin on loistava filmi, eli Bronson näyttelee inkkaria, jota jahdataan erämaassa. Ja aika raadollinen westerni, mutta mitäpä voisi odottaa väkivallan vihollisohjaaja Michael Winneriltä. Jees. Mutta kun nyt tässä Bronsonissa ollaan, niin käydäänpä nopeasti läpi nämä tuota MGM Bronson-sarja. Elikkä kaikille lienee tuttu sarja, mutta niin kuin nykyään alati aina vaan harvinaisempi ja vaikeammin keräiltävä sarja. Eli siis MGM:n julkaisema Bronsoni Tuomion enkeli löytyy siitä. Jack Murphyn Laki löytyy siitä, Ennen keskiötä löytyy siitä, Mestari tappaja ja Raakaa peliä. Nämä on kyllä siis semmosia, että niinku varmaan nykyään saa hienosti, Salamurhaaja vielä. Mun ymmärtäisin, se oli kaikki noi Bronsonin noi tota MGM-julkaisut. Ja hyviä julkaisuja on, oikein hyviä julkaisuja, oikein hyviä filmejä. Ja tota, varmaan niin kuin saa reilusti yli 10 näistä kappale pulittaa, ellei sitten käy hyvä säkä. Ja siis, niin kuin, niitä ei nykyään harvoin näkee enää myynnissä, mikä on kyllä sääli. Että niin kuin, kannattaa nyt kerätä talteen noi Ronsonit kuleksimesta. Ja sitten tässä oli vielä, siis Future-filmiltä oli Särkyneen sydämen sola ja Armoton mies oli nämä vielä. Ronsonit Futurelta sitten. Siinä on kaikki MGM:t ja Futuret. Ja hei, näytetään tässä vaiheessa sitten vielä. Ui, mestaritappaja, kyllä. Mestaritappaja, VHS, DVD siinä, kyllä. Ei vitsi, mun pöytä ei riitä. Täällä on nyt taas, tää lähti ihan käsistä. Tää Särkyneen sydämen sola on sekä VHS että DVD siinä. Sitten oli Tuomion enkeli, tosi paska leffa, mutta ei se mitään siinä, se on kuitenkin. No vittu, täällä oli jossain, se on tuolla alla, mutta ei teitä kiinnosta, se on niin huono. Salamurhaaja, mua on aina huvittanut tää kansi, niin kun, siis mä tiedän, että Bronson ei ole tässä elokuvassa salamurhaaja, se on se presidentin, tiedätkö, se security-äijä, mikä se niin kun sitten suojaa tätä first ladya, mutta niin kun, miksi Bronson on kuvattu kumpaankin näihin kansiin?
kansiin niin kuin Singon kanssa. Niin kuin, jos sä niin kuin, A, suojelet presidentin first lady, eli siis tätä presidentin puolisoa, niin minkä takia sulla on Singo? Niin kuin, mitä vastaan sä niin kuin, suojelet sitä? Niin kuin, hyökkääks nämä vihollista tämän panssarivaunulla tai jotain? Koska niin kuin, Singo ei ole niin kuin, kauhean ehkä niin kuin, sellainen sophisticated ase kyllä tämmöiseen toimintaan. Ja jos sä olit salamurhaaja, niin Singolako sä sitten niin kuin, napsit niitä? No okei, tämmöistä asiaa mä oon miettinyt monta kertaa elämässäni kyllä, mutta ehkä te voitte selittää siellä, pistää kommenttikenttään niin jotain järkevää siitä. Joo. Armoton mies, kyllä, siinä on. Ja siis olen tietoinen, että tästä löytyy se paljon siistimpikin sateenkaarijulkaisu tästä, eikä tää Nordic Ancovers VHS, mutta sitä mulla ei oo, joten saatte tyytyä tähän niin kuin Ancovers-versioon, ja tämähän on hyvä leffa tämäkin, italialainen filmi kyllä. Pitäis katsoa uudestaan, voi, kaikkea pitäis katsoa aina uudestaan. Raakaa peliä oli, Särkynen syöden mestaritappoja, eihän, tää oli vielä ei Bronson-filmi. Mulla oli tässä tää Peter Fonda, Roger Corman tuotanto, The Wild Angels, eli Helvetin jengi. Hieno, tosi hieno kansi, Futura-filmin sleeve-koppanen julkaisu, ja tässä oli suomalainen versio myös Helvetin jengistä, ja tää on leikattu vissi joku peräti puolitoista minuuttia, vai oliko se peräti pari minuuttia leikattu tää VHS, että siinä on joku ilmeisesti joku vanhat elokuvatarkastamon leikkaukset elokuvateatterin versiosta, koska se tosi kesyleffahan tää on, mutta ilmeisesti siinä oli leikattu sitä, että niinku haudan häpäisyä tai jotain, kun tässä on tää kuuluisa hautauskohtaus, kun ne hautaa kaatuneen kaverinsa sitten, niin se ruumista näytellään siinä esillä ja sille juotetaan viinaa ja semmoista. No mun mielestä se oli leikattu. Niin ja siellä niin kuin nussitaan siellä hautajaisissa, niin sitä oli lyhennetty. Jotain tämmöistä ihan tyhmää. Sitten hei, vielä on Bronsonia jäljellä. Vähän niin kuin kesää jäljellä sen äijän biisissä, mikä just kuoli. Mutta, niin... Hetkinen, mistä mä puhun? Niin siis, kuka siellä? Siis oliko se yön biisi? Ei, mä puhuin Mambas. Joo, hei, sori, mä puhun ihan paskaa taas tyypilliseen tapaan. Mutta Bronsonia sitten, nyt mennään mielenkiintoisemmalla alueella, eli siis Hard Times, Egmont Entertainmentin haastaja. Todella harvinainen Bronson julkaisu, ja kuten huomaatte, tässä on K16 lätkä vielä, eli siis tarkoittaa sitä, että tää on ennen uusittua videolakia julkaistu tää, eli siis varmaan julkaisuvuosi on 2000, tai jotain semmoista, mitä täällä takakannassa sanotaan. Joo, 2000, layout ja design, Columbia TriStar Entertainment. Niin, tää on tosi vanha DVD ja huippuleffa, ja ihan niin kuin alkuaikojen DVDtä kyllä. Ja nämä oli nämä Egmontin filmit, oli sillain, mä muistan kun ne tuli, niin ne oli mun mielestä aika kalliita, tiedätkö, silloin Anttilassa myytiin, jos en väärin muista, niin Egmontit oli niin kuin 280 vai 270 markkaa. Warnerit taisi olla niin kuin 230 markkaa, kun ne tuli. Ja sitten ne halpeni siinä jossain vaiheessa sillä, että Warnerit oli 180 markkaa enää. Ja sitten niin kuin Egmontit halpeni vissiin 230 markkaa. Mutta niin kuin siinä oikeasti vuonna 2000 ja 2001 niin oli oikeasti tosi kallista tiedätkö, ostaa uusi DVD. Että siis mä olin silloin siihen aikaan oli opiskelija, joten voitte kuvitella, että ei siihen aikaan paljon niin kuin hamstrattu näitä hyllyä, vaikka niin kuin tarjolla olisi ollut niin kuin uusia, hienoja, kiiltäviä DVD-levyjä, jotka tulevaisuudessa tulevat olemaan harvinaisia. Mutta niin kuin ei tullut mieleen niissä hinnoilla, niin kuin tiedätkö, alkaa niitä panttaamaan kyllä. Mutta ei ollut varaa saatana. 270 markkaa, se olisi nykyrahassa, mutta se olisi, niin kuin, mitä se olisi, 50? Ei nyt ihan. 45 euroa, 40, sanotaan näin. Niin on siinä niin kuin aika suolainen hinta kyllä. Edes UHD-levyt eivät maksa niin paljon, ellei ole sitten joku tosi spesiaali. Ja sitten niin kuin, ei tietenkään voi niin kuin, ilman, jos puhutaan Bronsonista ja suomalaisista DVD:istä, ei voida todellakaan ohittaa Väkivallan vihollinen 2 julkaisua, joka on Columbia TriStarin julkaisu. Ja paitsi, että se on hyvä leffa, ainakin hauska kannon tuotanto, niin tää on myös täysin leikkaamaton unrated-versio, siis tästä niinku todella, sanotaan matalaotsaisesta, niinku siis tää on tosi ilkeämielinen elokuva. Vaikka äsken sanoin hauska, niin ehkä justiin se, niinku, tää niinku ylenpalttinen ilkeämielisyys, niinku, se tekee tästä jossain määrin myös niinku koomisen. Eli siis
Bronsonin Paul Kersöön tytär raiskataan ja taloudenhoitaja raiskataan ja sitten Paul Kersöön tytär tappaa itsensä hyppäämällä, tiedätkö, lävistymällä aitaa, niin. Ja Ronsoni lähtee sitten kostamaan kaduille. Tässä on monta klassikkorepliikkiä, kun do you believe in Jesus? Yeah man, I do. You're going to meet him. Näitä niin kuin ihan niin kuin legendaarisimpia repliikkejä on siinä, mutta niin kuin, ei niin, niin hyvä elokuvana kyllä, kun ehdottomasti tämän sarjan kolmas osa, sehän on aivan täyttä kultaa kyllä. Mutta Väkivallan vihollinen on hyvä julkaisu, tai siis hyvä leffa ja hyvä julkaisu on tässä kyseessä. Harvinainen julkaisu, ja mä tykkään nämä kannet, ne on aika siistit. On simppelit, mutta siistit, kyllä. Tarina kertoo, että niin kuin, se tuotiin vähän niin kuin vahingossa, tiedätkö, niin kuin Eurooppaan tämä Unrated Masteri. En tiedä, kuinka paljon siinä on tosi perää, mutta niin kuin, että joku tyyppi, mikä ei niin hyvin tietänyt, se olisi hakenut, hei, kato, täällä Holvissa on niin kuin ihan käyttämätön masteri, käytetäänpäs tätä. Mutta en mä tiedä, mä oon kuullut tämän jostain, ja se voi olla vaan jotain hierseitä, että niin kuin, olkoon totta tai ei, mutta niin kuin, semmoinen tarina. Pääasia, että se on kuitenkin leikattu. Ja siis siitä se uudempi DVD on leikattu sitten ja Blu-ray. Että jos tää haluaa Blu-rayllä, niin on sitten suunnattava katse tonne USA:han ja Shriek Show'n julkaisuun nimittäin. Vai Shout Factory, se oli. Ne on nimittäin julkaissut tämän leffan leikkaamattomana. Joo. Ja sitten vielä yksi filmi. Yksi elokuva vielä tähän säkkiin ennen kuin lopetetaan. Onhan tässä tullut, vittu, tässä tulee taas joku 40 minuuttia. Mutta pitäkää tätä vaikkapa supersäkkinä. Meinaan. Oi, vittu, pirullinen kosto. Oi, vittu. Pirullinen kosto. Kenties yksi ehkä tavoitelluimmista kotimaisista DVD:istä keräilijöiden keskuudessa on Charles Bronson elokuva The Evil Man That Men Do. Ja siis kyseessähän on, meikäläisellä on nyt käsissä nimenomaan tämä ensimmäinen julkaisu tästä, eli missä lukee pirullinen kosto eikä The Evil That Men Do. Sitähän on se jälkimmäinenkin julkaisu. Sekin on melkein yhtä harvinainen, mutta siis kyllä tämä on se, niin kuin, tämä on se. That's your ticket kyllä, niin kuin, jos halutaan niin kuin, tätä tosiaan todellista harvinaisuuslaatu. Ja siis niin kuin, J. Lee Thompsonin ohjaama leffa, ja vuodelta oliko se 83, ja erittäin nihilistinen elokuva kyllä. Ja niin kuin, tämä Bronsoni menee sinne Etelä-Amerikkaan, ja siellä on kaikkea kidutus. Se jahtaa sitä natsikiduttajaa siellä, ja kaiken näköistä ilkiä siinä tapahtuu kyllä. Että niin kuin, ei kyllä ehkä sellainen niin kuin perheen pilteille tai ehkä heikkohermoisille ole tämä elokuva kyllä. Mutta hei, huomioitavaa on se, että toisin kuin yleensä ihmiset luulevat, niin tämähän ei ole leikkaamaton versio, tämä suomalainen DVD, vaan tämä on siis, tai siis on leikkaamaton versio, mutta siis leikkaamaton R-rated versio. Eli siis niin kun, tästä löytyy vielä pidempi versio, mikä on julkaistu esimerkiksi saksalaisella Blu-raylla, mikä vissiin meni heti loppuun, mutta niin kun, sekään ei kuulemma ole aivan täydellinen versio, mitä mä kuulin tuota Helsingin suunnasta. Että siitäkin puuttuu jotain, siis jotain semmoisia, mitä ne Saksan äijät, jotka on masteroinut sitä, ne ei ole huomannut. Nimittäin se Saksa-versiohan on koostettu sillä, että jostain videomateriaalista, siis VHS-nauhalta tai jostain, on niin kuin otettu siihen nämä leikkaamattomat kohdat. Ja siis tässä tapauksessa ne leikkaamattomat kohdat on siis unrated, erilaisia kuvakulmia tai pikkusen pidempiä kohtauksia. Siis niin kysymys on vaan niin kuin tämän trimmauksia. Ja siis niin kuin käytetty kuvakulmia. Esimerkiksi kidutushuoneessa saattaa olla niin kuin eri lailla rajattu se kuva, tai siis eri suunnasta kuvattu, että näkyy paremmin joku juttu tai jotain semmoista. Eli siis aika kosmeettisia muutoksia, mutta niin kuin siis mä en ole itse tätä unrated-versioa nähnyt, joten en nyt mene niin kuin sanomaan, että vaikuttaako se tämän filmin luonteeseen kauheasti. Mutta joka tapauksessa, niin kyllä myös tämä kotimainen DVDkin, kyllä se niin kuin asiansa ajaa, että niin kuin jos nihilismiä ja matalaotsaista väkivaltaa haluaa, niin pirullinen kosto on pirullisen hyvä valinta kyllä. Joo. Ai. Mutta niin kun, jos vielä puhutaan harvinaisuudesta, niin kyllähän tämä menee varmaan, mitä? Huutonetistä taisi mennä 80 viimeksi, kun mä
mä huomasin, että se oli myynnissä. Ja sekin ei taisi olla se, missä lukee englanniksi toi. Että en tiedä sitten, miten tästä, mistä, että lukee suomeksi toi nimi, niin mitä siitä sitten pyydettäisiin. Että niin, tämän näköinen levy siellä on sisällä se, että The Evil That Men Do. Ei pidä sekoittaa The Iron tai Iron Maidenin biisiin The Evil That Men Do, mikä on sekin kyllä oikein hyvä biisi sekin. The evil that men do lives on us. The evil that... Okei, ei vielä lopputekstejä, hei. Piti se sanoa, että ensi viikolla on live-lähetys. Mä en tiedä, vittu, pystyks mä tekemään sitä, koska mä menen ensi tiistaina, meen satana viisauden hampaat leikkaukseen. Ne meinaa repiä multa 3 hammasta irti. Se on tiistaina tosiaan, ja lauantaiksi pitäisi olla sitten puhekunnossa. Mä en tiedä, pystyks mä puhun 4 tuntia. Mutta mulla on kyllä hyvä aihe siihen, ja siis jos mä saan sen tehtyä, niin siitä tulee kyllä spektaakkelimainen live kyllä, että se on... Se on, no en mä mene vielä sanomaan sitä, mutta niin kuin te tuutte, katsokaa tätä kanavaa, seuratkaa mitä tapahtuu Facebookissa tai tällä kanavalla, että niin kuin tuleeko ilmoitus, että livessä ollaan, niin tai että ilmoitus, että live tulee olemaan sillä, mutta niin kuin, sanotaan, että vähän erilainen live-lähetys, mutta varmasti ihan hyvä kyllä, mutta jos ei sitä liveä tule, jos ei mitään kuulu, niin sitten mä en vaan, mulla on suuniin turvoksi sitä, että mä pystyn puhumaan. No, ei kai nyt sentäs. Eiköhän siinä jotain. Mutta nyt...